Siinä vittu pitää olla jotain saatanassa. Ilta. En tiedä sitten, onko thumbnailit enää live-lähetyksessä uudet. Vittu mikään ei kyllä nyt niin kuin alkaa vituuttamaan ihan oikeesti. Saatana. En tiedä, onko thumbnailit... Noniin, nyt toi toimi sen tää vittu counteri. Siis en tiedä, oliko, onko pysynyt samana, kun ei antanut muokata vittu mitään. Yritin muokata toi, ei antanut edes laittaa pelin nimeä, mitä pelataan, ei antanut vaihtaa sitä siihen. Eli se ei nyt mene ainakaan sinne Call of the Wild omalle kanavalle, se ei mene suorana. Eikä ei mene ollenkaan näkyvit, sitä kautta ei tule katsojilta tänä iltana. Vittu mitä paskaa taas, voi saatana, että vittu että ärsyt. Ja oikein hyvää iltaa siis kaikille tasapuolisesti. Kivasti alkaa tää live, kun kaikki menee päin persettä. Iltaa Eikka. Kaikki menee päin persettä. YouTube toimii taas ihan vitun hyvin. Tän liven katsojakunta saattaa olla mahdollinen, aika pieni vaikka perjantai-ilta, mutta ei maha mitään. Ei tule ainakaan hirveästi. Ainakaan ulkomaalaisia katsojia ei tule paljon, koska tää live ei mene sinne kolohtovalliin sinne. Chin ei mene. Ei maha mitään. No, miten teidän ilta on mennyt? Iltaa, Henri. Okay. Onneksi olkoon. Kyllä ne, se kun managementti toimii, niin niitä tulee, ei siihen... Niin itekin olette huomannut munkin grindeistä, niin ei ne toisinaan on pitkiä, mutta sitten tulee paljon lyhyviä. Onneksi olkoon, Henri. Pistähän kanavalle kuvia, jos viitit. Se on hyvää kontenttia tuonne kanavalle. Kreatoneen kanavalle, kun pistät, niin sinne saa kaikki laittaa kuvia. Ja se on semmoinen yhteinen kontenttipaikka on toi Discord, että kaikki saa tehdä kontenttia sinne. Siinä voi räppää kuvia. Mut erittäin hienoa. Onneksi olkoon. Mikähän lie meidän tän illan buugi? Mitähän me saadaan? Vai saadaan me mitään? Ei mennyt kuu 1-2 tuntia 169. Joo. On sulla vähän pitempään mennyt kuin tunti. Koska mäkään en pysty tunnissa ampumaan 169 tappua, niin sulla on mennyt vähän enemmän kuin tunti. Ei kukaan ei pysty ampumaan. Nyt jos 2 tuntia, 170 tappoa, 2 tuntia. Paljon siitä tulee? Siitä tulee 7. 80. 85 tappoa tuli, se on kyllä aika paljon. Sekin on kyllä tunnille 85 tappoa hirveessä aika paljon. Mut ei varmaan mahoutu. Mä pystyn tappaa itse hirveessä
Olihan mä tappasin tunnissa joku 70, taitaa olla aika lähelle mun maksimit. Ja katso paljon mä kerkeen ampua tunnissa. 5 minisaapä livetetty ja mulla oli aloituksessa 468. Ja katso paljon kerkeen ampua itse tunnissa. En ihan noin paljon kerkeen ampua, mutta... Katsotaan, ihan mielenkiintoista. Pitää katso pitkästä aikaa paljon kerkeen tunnissa ampua. Onko se ammuttu 12? Noin 468. Mihin aika on mikä? Mihin aika ampumakisat? Pari tuntia me ainakin livetetään ennen kuin on mitään ampumakisoja. Katsotaan mitä meillä on, onko meillä opet ja ketä meillä on paikalla. Ketä me saadaan paikalle? Paljon meillä on porukkaa? Se riippuu ihan siitä. Siitäkin. Toivottavasti saadaan melkein täysservu ampumakisa, niin silloin se on paljon mukavampaa ja hauskempaa. Mä haluan OPen sinne, että mä katson miten vasta sillä OPella ja Möröllä, niin miten niillä tarvitsee käsitänä. Joo, mä käytän tota... niin sanottu minuutti ajanvaihtoa koko aina kun ei ole hirvet paikalla, kun mä katsoin, että jos hirvet ei ole paikalla, ei ole kuin possu. Niin mä hyppään takaisin teltalle, mä siirrän minuutin poispäin, tai eteenpäin anteeksi. Sitten mä lähden takaisin. Nyt pitäisi olla hirvien paikalla, siellä on hirvet. Eli toi auttaa spawnaamaan hirviä takaisin. Toki se on aika kallista, mutta siitä huolimatta mä oon saanut rahaa melkein 5 milliä tässä, mitä mä oon näitä nyt grindannut tässä näin. Niin. Vaikka mä käytän tätä minuuttirikkiä, osa sitä on tullut paljon enemmän, varmaan olisi joku 7 milliä tullut. 8 milliä. Paljon menee kato tohon noin. Ei se haittaa. Tuolla rahalla ei loppupeleissä pelissä tee yhtään mitään. Sitä vaan tulee ihan vitusti ja liikaa, tulee kun grindaa paljon. 7 vuotta ja grindaat siitä 7 vuodesta semmoisen 3 vuotta kun oot grindannut, niin ei siinä tulee vaan rahaa ihan vitusti tässä pelissä. Se on vähän semmonen meh juttu, mutta kun ei oo keksinyt tuolle rahalle mitään järkevämpää käyttöä tähän peliin.
Me mennään sillä, mitä on annettu. Et siis tarkoitan, että minä en maha mitään sitä, että mulla on 105 miljoonaa rahaa, mutta kun se johtuu ihan siitä, että mulla on maailmassa eniten harvesteroituja killejä. Et mulla on harvesteroituja killejä 178 000. Ei ole kukaan ei ainakaan ole todistettavasti voinut näyttää isompaa harvestilukua ikinä. Se on semmoinen luku, mitä ei noita rifleskoreja ja noita harvesteroituja tappoja, niin niitä ei pysty mitenkään, niin ei pysty miten muokkaamaan niitä, että ne on pakko tehdä ampumalla ja keräämällä, että niitä ei voi muokata. Niin siitä voi niin sanoa, että mulla on legitisti maailman eniten harvesteroituja killejä ihan varmasti. Sitten kun joku näyttää mulle enemmän, niin sit mä enää voin väittää, että mulla olisi maailmassa eniten, mutta ei ole tähän mennessä kukaan vielä näyttänyt kuvaa, että jolla olisi enemmän harvesteroituja killejä kuin mulla, että, tai kodeksi kuvaa, että siihen ei tarvi mitään muuta todistaa kuin kodeksi ja sit laittaa tuo rifleskoreen, niin jos jollain on lähempänä 200 000, tai sanotaan, että aseskoreet, eli jos sillä ei ole mitään väliä, onko se rifleskore, mutta laittaa väittää, että on enemmän, niin laittaa vaan kodeksi kuvaa ja haatun tuon rifle tai aseet tuon skoreet laittaa, niin aseskoreistakin voi laskea sitten äkkiä, että pitääkö se kutinsa, että aseskoreen pitää olla, jos on enemmän kuin mulla, niin pitää olla lähempänä 7 miljoonaa. Mulla on 6,7 miljoonaa, taitaa olla mulla pelkkä rifleskore ja yhteiskoreen aseilla on joku melkein 7,5 miljoonaa, 7,8 miljoonaa. What animal do you plan to shooting the next? When I got that split-track great man moose, niin I think that I do some diamond hunting long, because I am not diamond hunting, I don't know, I don't remember when the last time. I think that when Emerald Coast came out, niin one month I grinding diamonds and some rares and but after that I start grinding again the only great ones. Eli basically I think that I but I think that if you want to know what I grinding next, niin that is the fall of there and then white tail there. Se oli tuossa se. Hän menee hölmöön aina aikaa menee kun etsit näin tällä. Ei niinku minkäänlaisia jälkiä ole tästä elukasta, niin tää on ihan paskaa. Ja, eli Fall of Deer and White Tail Deer is the next grinding. But I think that first about when I got this split rack, niin I grinding, tai I keep little bit break for grinding and I do some diamond hunting. Joo. Ei kun vaan. Eli 16 tappoja, 12 minisaa meni, niin tää on oikein paljonhan mä kerkeen. Ja mä kerkeen hirveesti tappaa tänne. Tossa nyt meni aika ihan vitusti hukka, kun kikkailen noitten kanssa. Vai kun 70 tappoa mä kerkeen tunnissa vedellä, jos oikein hyvin menee, ettei hirveesti tarvi kikkailla. 70 tappoa. 70 tappoa tunnissa. Good evening everyone. I speak lots of Finnish now because... If you like, niin can you click the like buttons? That is free help for me and my channel. Iltaa, Blöts. Hyvää iltaa kaikille. Tänään ei käsi tärise, eikö? Mä ootin just, milloin se mörkö tulee paikalle. Milloin se tulee paikalle, niin päästään kattelemaan, kuka ampuu parhaiten. Mut pari tuntia livetellään ainakin tossa. Pari tuntia livetetään.
En oo tänäänkään pelannut ollenkaan Hunteria Officea. Koko päivä on pelannut Vovia. Koko vituun päivä on pelannut Vovia. Mitä? Come on! Mä käännyn nyt! Ei perse. Ha. Ha. 9 varmaan aloitellaan joskus. 9 vähän en... Vähän yli 9. Katsotaan. Riippuu paljon meillä on porukkaa paikalle, mikä... No niin, juokse sinäkin päälle vielä. Onneksi oli vielä tuo teltan suoja vielä päälle, jota Ove kattoo maakkiä. Ah, that is med 5. I think that is med 5. And bodyguards is... Back. Come on. Vittu. Tadi. Voisiko tästä... Kaho perhana. Onkaan se kuollut. Tää nyt vähän aikaa juosta. Näihin menee niinku ihan turhaa, ihan helvetisti aika. Täh. Se kuollut. Niinku mitä, meidän grinta on nyt laitanut teltat vielä, niin vähän enemmän hirviä. Nyt ei sitten kuulosta Henri hirveen uskottavalle, että jos sulla ei ole telttojakaan kaikkia paikalla ja sä ammut 2 tuntiin 165 hirveä, niin... Nyt sitten taas rupee niinku tälleen näin pitkän grindiurani aikana, niin voin sanoa, että nyt kun hapea haisee paska sitten. Et ilman telttoja sä et ammu 160 hirveä 2 tuntiin. Nyt sit niinku... Tai 165 hirveä sä et 2 tuntiin ammu todellakaan. Ilman telttoja, et sulla ei telttojakaan oo vielä. Ei oo mahdollista. Koska mäkään en ammu 165 hirveä 2 tuntiin. Ja vaikka mulla olis kaikki teltat. Oliks se timantti? Oho, that is the diamond. Diamond number 30. But that is... I destroyed that, but basically that is diamond score. That is the diamond. Shit happens. Joo. Ja sitten on turha kenenkään ruveta pahastumaan siitä. Mä vaan sanon aina heti suoraan, että jos paska haisee tuulettimeen. Mä kyllä... sekin oli trolli. Mä kyllä sanon heti suoraan, että jos vähänkään epäilytte. Mä kyllä sanon, että vähän on outo, että jos... Hello everyone! Hello! Että jos tota... Mitäs meillä täällä? Oho! Med 5! Med 5! And second med 5! Okei. Okay. Not bad. Oliko toikin? Oho! 3 med 5s! Med 5, med 5. And med 5. Not bad. And 1 level 4 diamond. Eli... What the fuck? Eli if all three...
that is really possible to 1, 2, 3, 4 kills, and that is possible to new record for it. I shoot 5 times. I hope that I got to this run 5 diamonds. That's mean that I done new record. Kaikki kuoli. Okay, eli I got everyone. Nice. And now we see this is the diamond. Yes, that is diamond. Eli second diamond this run. Niin. No sä laitat lisää telttoja. Joo, ymmärrän. Mutta sulla on 16 telttaa maksimikartalla. Ja jos sulla ei kaikki teltat ole ollut, ja sä ammut 165 elukkaa 2 tunnissa. Lucky, yeah. My herdsman, moose herdsman management, it is so good. I am working that so many hours, that is the that level. I can say that. Hundreds of hours. That is the... No, that is troll. Troll. Basically, I think that is the dime. Hello, Smokey. Hello. Nice to see you. And that is the big crack diamond. Nice. Eli three diamonds and 2 med 5 strolls. Not bad start. Katsotaan millä tähtäimellä vetää. Crazy start today. What we have here? Nothing. Mun pitää vielä 11 käydä töissäkin. Tää pitää lähteä varttiin vielä 11. Tää lähtee tyhjiä, että kahtoo, ettei hallilla ole kettä. Ja ajaa kaikki pois hallilta ja pistää halli kiinni ja portit kiinni. Halli kiinni. Ja jos nyt joku sattuu hallilla piilossa olemaan jossain, olokka, pelata ovet kiinni, ei pääse mihinkään, vittu jäsi. Pitää se kahtoa, että selkeä, kun ovet laittaa lukko. Nähdäänkö tänä iltana Kreatone? Mitä ootte mieltä? Tuleeko tänään iltana? Kerkikö tulla? Ei oo kyllä pitkä live, jos 1,5 tuntia. Tunti 40 minuuttia vielä livetetään tänään. Terve Olli! Pitäisikö mun tehdä Kreatone Moose Grindi Medvedi taikalle? No, ehdottomasti, jos minä olisin sinä, niin minä grindaisin hirven ehdottomasti Medvedillä. Koska Medvedi on siihen helpoin kartta, kun täällä ei kukaan ui. Ja mikä puska ei sinua häirihe, kun sä voit ampua jäältä suurin piirtein kaikki elukat. Ja kaikki elukat juo koko ajan jäältä. Niin ehdottomasti tekisi Olli sinun asin Medvedit. Mutta jos Olli oot ensimmäistä kertaa grindaamassa ikinä Kreatone ja oot laittamassa herdsmanagementtia ylös, niin will you never grind bears in the morning? Yes. Yes, Mogi. Absolutely, we grinding one more great one black bear, but I think that we do that New England. What you think?
What you think that if I grind that black pearl great one, New England? Absolutely, Smokey, we grinding more Fall of Dares and every great one what we have in the game. How many great ones have you got in one day? My record in Whitetail Dares in 24 hours is the 4 great one, 24 hours. And moose great ones, I have 3 great ones in 24 hours. 3 great one moose, 24 hours. And Fall of Dares 24 hours is the 2. And black bears, I think I spawned 2 black bears also 24 hours. Yes, because, yes, 24 hours, 2, because my lowest black bear grind is the 19 kills, if I remember right. Yes. And I have only 3 red deer great one because I don't like the red deer. I have every big rack, small rack and mid rack, I mean. Eli small mid rack and big rack. I have all 3 and that's mean that I don't need the grinding anymore the red deers, but basically I need one super rare. I don't have any super rare red deers yet. That's why I need to grinding more red deers, because I want to one super rare red deer also. I have every, eli I have now melanistic super rare moose, 2 bible super rare moose and 1 albino super rare moose, and bible whitetail deer super rare, and 2 albino fall of deers and 2 bible fall of deer super rares, and 1 cinnamon black bear super rare and noni, eli that's me, I don't have any super rare red deers yet. And that melanistic and that 2 bible moose found live stream, eli that albino moose not spawn at I off grinding, eli off stream grinding. Albino spawn the off stream, but both bibles and melanistic spawn the live stream. Kills. That is long grind. I think at this that's coming the long grind. Vittu taas kirro. Kuoli ne kummi. But I'm lucky, but I playing this game and grinding so much. Eli I grinding every day live stream that 2 or 3 hours. And I also off grinding. No, now I have couple days break because I play in the World of Warcraft. I don't off grinding now. But when I off grinding, I play about 6 or 8 hours in the everyday. But now I playing World of Warcraft little bit. Because WoW coming to new content, I play this little bit and Smokey, don't say the 3,000 kills. No, I start the grinding if that is 3,000 kills. Olli, kuinka monta tappoa yleensä tarvitset, että Greo tulee? Kirjoittakaa joku siihen. Tähän oli näin. Kirjoittakaa joku chatti. Miten se vittu oli? Moose grind 1 ja moose grind 2.
Eli huutomerkillä Moose Grind 1 ja huutomerkillä Moose Grind 2. Ahven, kirjoitapa siihen chattiin ja oikein sitten, kiitos. Niin siitä, Olli, mä oon tehnyt tommosen jutun Nightbot, että näette paljonko tarvii tappoja yhteensä aina. Sorry, I don't remember rest on my time because I check the chat so much. Did you say we'll grinding moose Yukon? Yes, some one day we'll do that also. Yes. Joo. Oh, moose grind. Kyllä, ja sit kirjoitan moose grind 2, niin paitsi siitä puuttuu edelleen se viimeisin, mutta ei se haittaa. Numero 30 missing. Eli that my last great one moose. I'm missing that nightbot thing, but I need to fix that. But Olli, tossa sä näet, eli ensimmäinen kreatonen hirvi ikinä 1663 tappoa. Eli mä oon tehnyt tommosen, siitä puuttuu mun 30, mikä oli 490 tappoa. Eli siinä näkyy kokonaan mun toi, ihan siinä on joka ikinen hirvi, minkä on grindissä joutunut ampumaan. Eli siinä on kaikki. Ja ne on just, ne pitää aika tarkalleen kutiin. Mä voin sanoa, että plus miinus 10 tappoa suuntaan tai toiseen voi olla, mutta ne on kaikki on counterilla kontattu, että ne pitäisi olla aika tarkkoja. Ja yeah, I say that, että Nightbot, if you riding that. Niin tolleen, mulla on joka eläimelle, paitsi Falloville en oo vielä tehnyt tota, että Falloville tehdään kans toi jossain vaiheessa, kunhan grindata uudelleen Fallovia, niin sit. Mulla kato, Olli on tota, mulla on 100 kreatonea pelissä nyt yhteensä. Ja mulla ei puutu enää kreatone, hello kreatone killer. Kyllä, mulla on 100 kreatonea nyt pelissä, kyllä, 100. Kyllä, 100 on mennyt rikki. En tiedä vielä. Minua pelottaa se Jukoon. Minä on mennyt. Minähän sanoin teille vitsin, että mä oon poistanut sen kartan, että mulla ei ole enää sitä karttaa. Okei. Okay. Vittu, kumpi? Tisso on. Missäs me nyt oltiin minussa? Itä-Englanti. Hello everyone. I have now 178,000 harvested kills in the game. Eli really soon that 1,800, how I can say that? I don't know how I can say that. 180,000. Soon. I think it's 1 week more and I have that. Mut jokaisesta elukasta on tehty toi. Tai siis vittu edelleen Vallovista on tekemättä, mutta tehdään sekin sitten. I need that fucking split rack. Only missing that split rack. Eli siis Olli, mulla on pelissä kaikki kreatoneet, sarvet ja fureet, mitä löytyy, paitsi puuttuu enää hirvestä toi split rackki. Eli sit mulla on ihan kaikki. Oh, Batshot. Oh, I need to put the minus one kill. That not dead. Mulla on ihan kaikki. Mulla on jopa typikaalinen White Elderkin löytyy. Se oli 39. 31 kreatonen White Elderia ampunut, niin mulla on ihan kaikki. Eli siis I say, että I have everyone. Every great one fures and tracks in the game, but I only missing this
split track anymore. Nice, lucky. I shoot two times this one. Katsotaan, kuoliko kaikki. Pitääkö miinusta yksi tappo? Possible, että I need the minus one kill because... That is possible, että I miss shot that one. Mutta ei maahan mitään. Yksi on siinä ja yksi on tossa. Hello everyone. If you can, niin please click the light button. That helped me really much. And that made me happy. Thanks. And now I see how I shoot that one moose because I think I shoot, no. Or yes. I think first that I shoot the female, but... No, eli se kuoli. Okay, that is dead moose also. I need to fight. What kind of animals do you think the next great one? I think, that is my opinion, I hope. Eli next great one, my first, I hope, is the wild boar. Next second, I hope, is the roeder. And number three, Roosevelt elk. Eli that is my top three. I hope that the wild boar is the next great one. I hope. I know we need to have grinding that again the night time, but I really hope that the wild boar is the next great one. What do you think at what is the next great one? Guys, what you think what is the next great one? I think moose. Oh, what we have in here? Great one, number 31. 511 kills. 32 diamonds, and I think that is one med 5. Eli that's mean that I spawned a great one. Yeah. Eli great one, moose number 31. Eli Olli, siinä on nyt kreatonen hirvi. 511 tappo. Tuli livessä. Let's go. Kyllä. Nice. But that is not the split track. Not the split track. No. We can go to take a couple picture and we can shoot them. Vai mitä? Otetaan muutamia kuvia ja... Vähän sen kuvia räpäätään siitä ja ammutaan pois. Oho.
Minkälaisia kuvia tästä? Vittu, aa, wind is really bad. How I can take the picture? How I can do that? Because I need the thumbnail picture and... Meters is fine, they don't scare. Attentive. Wow. No. I have time to. I hate my dog. Sit down. That is nice. Met 5 and great one. Yeah, no, I am happy. I'm really happy it is not the spider rack. Yeah. That is not not really long time ago because I spawned 6 or 7 spider rack in. Yeah. I have every that typical rack. I have every forest in typical rack. Mm. Hyvä, kun oot paikalla, niin tulee näitä elukoita silloinkin. Käy vähän ottaa pari kuvaa. Kohta pystyis mennä tonne hiippaille tonne lähemmäksi. Paljon meillä on tiuku. Hyvin, ja 1 hour time to take the pictures. Harmi, kun oli äsken 18 ihmistä, niin just lähtivät pois ja niin kuin kreatone spawnas. Harmillisesti. Yeah. I have only one big rack. Great one moose and no split rack. Yeah. I think if I remember right, I have 16 spider racks. 16. That is crazy. How many spider rack I have. But I have that really one really cool looking spider rack because that is little bit that is wonky crack spider rack. Eli I have that spider rack what have 2 different spider racks. I have to show you that guys because that is not that is really cool. Next, I grinding that moose now. I really want that spider rack and ammu ilman tähtäintä. No joo.
sorry, ei mennytkään ilman tähtäintä. Ja great one moose number 31. Sorry guys, I shoot that really fast. I think that I dead really soon. Yeah. Okay. I hope that I remember text that. Hei vittu. Muistiks mä vittu täksätä sitä? Ai perkele. I don't remember that I text that. No. Shit happens. Cash rewards are coming up. Eli... I don't know what happening. That is possible that we lost that moose. Where we put that? If we have that even. Oh, I remember. Huhhuh. You are... That is really nice that I did that. No. Eli I need to show that because I say that I want to show that... Eli this spider rack is two different tracks, if you see, that is wonky. Eli basically this spider rack is little bit rare because that have two different spider racks. Iltaa Jape, se oli taas hirvi siinä. Napsahti, eli where we put that? Where I put this great one? Hyvää iltaa Jape. Tulit just parahimmille paikoille, eli that is... I think that's bound to... Olisiko toi edellinen? En mä muista. Mihin me laitetaan? Where we put it? Kään me sitä tänne laitetaan. I think that I put that in here. No spider rack. Ei oo spider rack. Ei. Okei, okay, we can put this... we can put that in here. No. Yes. That's looking good. Eli, what we do next? Do you want to see my that super rare what I speak to? Eli that is my super rare albino moose. That spawn off stream. But my super rare melanistic moose spawn to live stream. Eli overall I have 101 great ones now. Eli that is my melanistic super rare. And when this is so funny thing when I shoot this moose. I don't even know that is the super rare. And my reaction is real reaction for that when I check that moose. That is fucking melanistic. Eli I don't even know that when I shoot that is the super rare. Noin. Eli now we can go to back to grind, but I need to restart my counters, eli one second. And also I need to fix my crate on the numbers, eli give it to me the 1 minute to do that. Eli 511 kills. Yes, you hear me. I know that. Noin. Counter is resetting. And next I need to fix my crate on a number 77, crate on a numbers. And now we are ready to back the grinding. Eli we can go here and start the new. Tähtäin on arvoitus, se voi olla vaikka Argus. Niin, en tiedä. Joku sanoi mulle tuossa äsken, että ammu ilman tähtäintä toi hirvi, mutta se meni haulikolla. Oli niin hyvä asento ampua haulikolla, se oli ihan pakko. Toivottavasti saadaan hyvää video, kun mä ammuin sen suoraan, otin kuvan vaan ja... Mä en tainnut, ei se haittaa, saan mä tosta toisenkin kuvaa otettu.
livestä näpättyy kuva, ei se haittaa, mutta voin muista ottaa ihan kaikkia kuvia siitä. Saanpahan mä sen livestä sitten. Niin. Semmosta. New grind. Eli now I have 31 grade 1 moves, eli that's mean my split track moose grinding is longer what is my typical whitetailer grind it is. My whitetailer typical spawn number 31. Eli that's mean, että that is the longer one, we don't know how long grind that split track is, but now that is the my longest grind ever. What I do. Kyllä sitten ihan hyvän thumbnail-kuvan taisi saada aikaiseksi. Pitää nyt katsoa, minkälaisen videorepeilyksen siitä saa tehtyä. Jospa siitä nyt saisi jonkunlaisen. No aina noi live-tilanteessa noi ampumiset on aina semmosia, että ne on aina silleen niinku pitäis normaalisti kun mä menen ottaa kuvia, niin mä sitten otan video erikseen, että mä hyppäisin teltalle ja otan uudelleen sen koko homma, että mä niinku en ammu sitä kertaakaan, mutta pakko mennä teltalle, kun se yleensä on säikähtää, kun kuvia otat. Tai sit käy hyvä tilanne, sitä tulee vihainen ja sit sä pystyt ottaa hyvää video siitä, kun se on vihainen. Niin sit saa hyvää sörttivideo. Porukka tykkää katsoa noita vihaisia elukoita, kun hirvet on vihaisena. Kylläpä sitä varmaan jotain kontenttia irti. Dodi, can you stop? Thanks. New grind. Eli tänään on ihan kiva lähteä ampumaan kisoillekin. Se voi olla ja että siinä käy taas vittu silleen, että se odottaa sitä nimenomaan. Miten sun grindi on mennyt? Ei oo ainakaan ei oo kreatone kuvaa ilmestynyt vaseen, niin peikkaan, että ei oo vielä tullut. He on vielä napsahtanut. Mä just ootin, että tuleeko taas joku semmonen, että kaikki viisäjiä laittaa kerralla kreatone kuvia. Napsahtii. Ei tällä kertaa napsahtanut kaikilla yhtä aikaa. Mihin ne meni ne mun hirvet? Onko ne tuolla? Mitä vittua? Where is my moose? Täh? Oh my god. Bad shot? Ei. No. Hey, two vital shot, both run here. Mitä? Missä ne on? Täh! No mitä vittu? Ei näy niinku... Ei näy kun vaan verijälki näkyy vai mitä muuta ei näy. Usko ne tänne sitten. Siis... Tää on hirveen kivaa tämmönen, kun ei niinku... Every track is gone. Nothing. That is so stupid. Nothing. That is my own fault.
I don't remember put back my tracks. Don't say nothing. Elikkä vittu sanooko mitä? Persen reikä. Terve OP. Onnea ja iltaa. Onnea ja iltaa. Kiitoksia illasta ja onnesta. Pitäisikö mun onnitella sua jo suoraan, että onneksi olkoon tulet voittamaan pyssykilpailut tänään. Kohta 1300 tappoi 54 timanttia. Tähän on tullut älyttömiä. Tänään on tullut älyttömästi timuja. No niin, on tullut ihan helvetisti. On tullut kyllä lisää. Tää on sun Chaldo. Chaldo on kyllä tullut timantteja lisää aika paljon. Eli tosta otetaan. Mutta resetys 12 trollia oli tuossa edellisessä runissa. Eli 32 diamonttia. Eli last great one run is 32 diamonds and 12 med 5 trolls. Totta kai. Minä voitan. Niin, ja muistakaa, palkintona on, kuka jos ikinä ampuu yhdelle ihmiselle, kuka ensimmäisenä ampuu sen 100, niin tulee saamaan uuden lisäosan. Jos sattuu, että joku ampuu sen, mukaan lukien minä itse, palkitsen itseni ostamalla itselleni uuden lisäosan. Aika hieno. No ei, se on vaan teille. Mä jos ammun 100 ensimmäisenä, ettei kukaan muu ammu, niin sille mitään vitun väliä. Minä en saa siitä mitään. Tuli super rare, mutta vaihteeksi Viable. Ai niin sä sait super rareen tänään. Okei, eli Jape got today super rare Bible Moose. Really nice, Jape. Congratulations. Really, really nice. Hieno homma, hieno homma. Eli ei vieläkään tarvii hirveätä kiirettä pitää tuossa, että pitäisi ottaa grindaamaan tässä offissa ollenkaan. Taas on kolme, ei kun mitä, teemme tänään video. Eli vieläkin on kaksi videoa edelleen julkaisematta. 30 ja 31. Niin ei oo oikeesti mitään kiirettä vieläkään. Ihan hyvin voi ihan vaan grindata vielä pari kolme päivää pelkästään vaan live grindaa, ettei tarvii offiin edes siirtyä. Entä jos ei haluu vaan pelata omalla mapilla, että Timu ja Rareja mukaan liveä? Mitä? Mitä? Tuli super 4-5 tänään, joo. Mutta entäpä jos ei haluu vaanko pelata omalla mapilla ja etsiä Timuja ja Rareja sunkaan liveä? Joo. Toi oli toi vitonen, mikä jää ampumatta edelliseltä runilta. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Katsotaan, onko se rölli vai rilli. Rölli vai timmi. Oi, mikä hyvä. Rölli vai timmi. Timantti, se on timmi. Rölli tai timmi. Voidaan me ottaa pistoolilla tänne. Ihan mun puolesta. No, voidaan ottaa. Katsotaan mitä noin muut sanoo, että onko niillä niitä... Että Timu ja mun kaikki, no sitäkin voidaan tehdä. Eli that is troll med 5. Med 5 troll, eli first troll. This grind.
Et osu edes puuhunkaan enää. No, minä tuun kannustamaan sinua sit siihen. Mä tuun huutaa siihen selän taakse. Tai ei huutamaan vaan läpyttämään sille OP, OP, OP. Sitten mä homman pari cheerleaderia siihen taakse kanssa heiluttamaan huiskia ja... Eiks kuulostakin hyvälle? Jos ei halua saada päkkiä uutta sitten. No ei, se ei oo pakko haluta. Ei oo pakko haluta. Se ei ole pakollinen. Jos ei halua, niin sit ei halua, mutta tota... Siinä on ainakin semmonen, että kuka... Nyt sattuu vaikka saamaan se 100 pistettä, niin itsehän se saa päättää, haluaako se semmosen vai ei. Niin kuin mä sanoin, että mun elämä ei kaavu. Siis mä yhden palkinnoksi jollekin ostan sitten, kuka saa sen 100 pistettä, niin... Mun budjetti ei kaadu siihen, ja... Täytyy sit sanoa, että jos se vittu on siitä 800 eurosta kiinni ja se kaatuu sen takia, niin... Tiettekö mitä? Sit se vittu saa kaatua. Mäkin kävin muuten OP tilaamassa uuden näppiksen, kun siihen niin hehkutit, että sulla on uusi näppis. Minuakin rupes pituuttamaan, niin minäkin kävin jo tilaamassa. Mä sain hyvän alennuksen siihen mun näppikseen. Mäpä sain hyvän alennuksen. Mun näppis ei maksanut kuin 100. Tai okei, 122 euroa maksaa. Mut mulla on siinä alennus. Iso alennus. Hello everyone, I shoot a great one moves about 10 minutes ago. About 10 minutes ago I shoot one great one moves. That's why we have only 17 kills. Where that one moves run? Tuolla. Ihan just sama uudelleen, hirveen hyvällä alennuksella. Niin tota... Mä ostin sen... Mä en tiedä, oliks se nyt hirveen hyvä alennus. Alennus kummissi. Bää. Niin. Mä ostin sen... Mikä vittu se oli? No en nyt muista. Joku... No voi hyvää elämä. Siis en edes muista mitä kävin... Eilen vielä ostin sen. No voi... Muuten. Nyt tuli muuten ihan täys blackout. No ei se mitään. Uuden näppiksi ostin. Mä valittelen sitten kuvia vaikka. Päivitän taas mun setupin kuvaa. Kun... Eli siis ainahan voi just ostaa jotain uutta ja hienoa aina kun tili tulee. Niin sit voi aina uusia jotain uutta vielä tietokonesettiäkin. Mutta tota... Sittenpä ei enää puuttuskaan kun se kamera ja Steam Deck. Niin... Ai vittu! Perse. Ai vittu, elää kuole. Huh, that is not the dead. Hui saatana, siis how I shoot. Miten vittu mä katoin, että se oli ur... Vittu, I checked that is male moves and but that is fucking female. Huhhuh, that is so close. Siis too fucking close. Hyi helvetti. Kylläpä... Huhhuh. Milloin pyssykisa? Ei tuu OP vielä pyssykisaa. Ei tuu tuntia ainakaan. Live kestää ainakin pari tuntia tulee pitää liveen kestää ennen kuin lähdetään yhtään mihinkään. Tää ei...
pyssykisa ei tule ole mun mikään mainijuttu, että se mun edelleen mun grindaaminen on mun mainijuttu ja mun nää pyssy eläintapot, mutta me tullaan tekemään pari tuntia. Hello, heito parak. About 12 minutes ago I shoot the great one moose. Avaa vaan. Yeah, I opened my mic soon, but I need to keep. Yeah. Yeah. Typical again. But that is not spider rack. We have to be happy. No, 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 no. That is good luck, like, that one male moose run that one moose and push that little bit right, left side. Siis joo, tunti menee vielä OP ennen kuin aloitetaan yhtään mitä ampumaan juttuja, koska mä kyllä sen 2 tuntia liveetä. 2 tuntia liveetä ja tota... Pitäähän meidän yrittää... Edelleen pitää yrittää kreatona ja saada, vaikka niitä nyt yksi tulikin taas, mutta pitää nyt edelleen saada, koska edelleen puuttuu se split track. Eli still missing this stupid split track. And I don't... I really want couple pick racks more, but... Yeah, I have every typical... typical fures moose also. Yes. Yes, I have everything. That is nice too. Really nice. Muistin mä kerätä tuolta puolelta muuten hirvet. Kai mä muistin. Muistin. Haluun kovaan tuo yksi kanssa. Haluun kovaan tuon yksi kans osalli... Mitä helvettiä ope? Tuo oli taas niin, niin epäsuomea kuin... Haluu kovaan tuo yksi kans osallistus. Kyllä. Sä varmaan tarkoitat mörkyä. Mä veikkaan, että mörkö tulee antaa meille vastusta. Anteeksi, siis tarkoitin... Kaikki on hyviä ampujita, mutta... Mutta... Enhän mä nyt sitä niin... Mä ootan periaatteessa enemmän sitä mönkkärikissa. Mun pitää sanoa, että mä enemmän ehkä ootan sitä. Se oli muuten viimeksi ihan sikaa hauska. Ampumakisaakin on hauska, kun OP on, niin sitä voi kannustaa tota OPta. Katsotaan taas, minkälainen on OPlla tuo paineensietokyky. Mut ei sit saa kenenkään ampumalinjalle edelleenkään muuten... Pitää muuten sit sopia, että kenenkään ampumalinjalla ei saa mennä. Eli ketään ei saa mennä silleen häirihtimään, että ampumalinjat pitää olla vapaana koko ajan. Likatkaa sitä perkeleen like-nappia nyt. Kiitos. Thanks. Lick the light button. Tänään on ollut pahimmilla. Miten voi sanoa pahimmilla? Tänään on parhaimmillaan ollut... Meillä on ollut 18 ihmistä tänään kerralla paikalla yhtä aikaa. Ja noin vähän on... Like-nappula klikkailtu. Joo, pitää muuten se korjata kanssa. Siitä puuttuu 30 ja Heito Park, I need to fixing that. I don't remember put that number 30 and now I need to put that 31 also there, but I fix that tonight after stream. Yeah, I fix that nightbot. I fixed that soon.
Yeah. I know and no split track. Yeah, I say that now my moose grind, it is my longest grind ever. Eli because my whitetail deer typical grind take only that overall my every great one whitetail deer racks coming 31 great ones whitetail deer great one skill. Eli that's mean that the moose is now my longest. Eli I can say if I look my numbers, niin I can say that split rack great one moose is harder to spawn what is the whitetail deer typical rack. But I think that I have only good lucky to spawn the typical whitetail deer. But I have really bad lucky that split rack moose. And I have really bad lucky also that big rack moose because I have only one big rack. Yeah, that is possible. Yeah, that is possible. I don't know what is the typical rack, but I know my typical rack is need 31 whitetail deer great one skills, but Jape have fucking good lucky because first great one white second whitetail deer great one what Jape got is the typical rack. But yeah. Tulihan ne sinne, tuli. Mun pitää vielä siis tänään. Mun pitää lähteä. No 9:ltä me aloitetaan se meidän pyssykin. Siinä meillä on 1,5 tuntia suurin piirtein aikaa. Kun mulla on. Mun pitää käydä vielä töissä tänään. Mun pitää käydä laittaa halli kiinni ja portit kiinni. Eli varttiin vaille 11 mun pitää lähteä töihin. Tai sillä mitään väliä on monelta, kun mä käyn ne kiinni laittamassa. Silloin yleensä laitetaan kiinni, niin mä käyn laittaa ne silloin 11 kiinni. Ja mut on meillä aika. Meillä on hyvin aika. On. Eli siis periaatteessa 1,5 tunnin päästä. 1,5 tunnin päästä voi aloittaa pystynylyt ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Onks teitä OP, miten paljon siellä on? I really hope the one day the people find the 55th rack fall of death. Yeah, we don't never see that yet, that anyone got the 50-50 fall of death. But you can think how crazy rare that it is because so many people grinding fall of death. Because that is easiest grinding. Okay. No ne pitää katsoa, kun ne pitää invata tosta. Tosta noin, pitää katsoa ketä niitä haluaa tulla, että onko meillä porukkaa edes. Sen mä tiedän, että meillä mörkö on. Ahven varmasti, ei vittu, ahven on varmasti ja. Onko siellä nyt ketään, ketkä haluaa tulla sinne? OP tulee, minä tulee, ahven tulee, mörkö tulee, onko muita? Onko ketään muita, jotka haluaa tulla? Nice shot. Chatti voi. Eikka tulee. Tuleeko Eikka? Eikka tulee. Okei.
Eli Eikka on viides. Hyvä. Eli sitten rupeaa olemaan porukkaa. Tuleeko vielä muita? Vielä olisi kolme paikkaa vapaana. Eikka tulee kanssa. Voin kysyä Aksuria. Kysypä Aksuria, haluuko Aksuria tulla? Entäs Nippe, miksi et sä tuu? Nippe. Miksi Nippe ei tuu? Nippe, hei! Tuosta Nipeestä tulee aina mieleen toi... Sano nyt, Jape, tuo elokuva, mikä tää nyt on tuo... Voi, Pierrosen reikä, siis toi... Suomalainen elokuva, ykkönen, kakkonen ja kolmonen on tehty vielä. Ai, Nippe pelaa pleikkarilla. Mainosta englanniksi. OP voi mainostaa. OP voi mainostaa enkuksessa hallu. Kun tota... Tuli lukko. Miten mä vittu sanon sen? Shooting competition. Komposiitti. Komposiitti. Kilpailut. Katsotaan, kellä on nopea ja liikkuvia latautua asia. Puhun ihan pyssystä. Mikä hito leffa nyt tosta Nipeistä tuli meille? Voi hyvää isää. Siinä on vielä nää suomalaiset kolme koomikkonäyttelijää. Jaa jo Linnanmaa. Voi perse, voi per Aku Hirviniemi on ja sitten on tuo Sami Hedberg. Mikä hitto se leffa? Siis mistä tämmönen aivosulku tuli? Voi hyvää ihme sentä. Kaikki näyttelijät muistan nimeltä ja muistan luokkakokous, kyllä. Siitä tulee aina mieleen toi Nippe. Nippe hei, elää nyt viitti. Nippe. Ja we have shooting challenge. About 30 minutes and we go to shooting area, Hillsred. And we take the shooting challenge. Who is the best shooters? Hei, meillä on väärä kelloaika. Ei me voida tämmöisellä kelloajalla pelaa. Mitä vittua? Mitähän toi nyt tuli tolla väliin? No, kun meillä nyt olisi oikein? Hei hemmetti! Okei, no niin, no, you have all moves in here. Dotti. Dotti.
Siis, sori, my mic is off. Siinä oli taas vittu lähellä. Siis vittu mitä paskuunia nyt ihan oikeesti. Oliks tonne jo uudet hirvet? Eikä tullu. Väärät sunne. Väärät sunne. Nyt niinku meinaa oikeesti mennä, et kohta lähetään ihan oikeesti shooting-areille challengea tekemään vittu, ku meinaa naaraat kaatua nyt koko ajan. Tää oli jo toinen naaras tänään, minkä on tässä livessä melkein napsauttanut nurit. Se meni, ja sekin oli muuten ihan varmasti yhden keuhkon osuma. Kyllä vittu. Vittu jos. Ei nimittäin passaa yhtään naarasta mennä ampuun. Tää on niin, tää mun grindi on niin hyvää tällä hetkellä, että kyllä niinku en saakeli. Body Quartz is back. Kolme hirveä saatiin siitä, mutta sekin on hyvä. Kolme on parempi kuin ei yhtään. Kolme on parempi kuin kaksi. Mutta tästähän... Vittu minkä spurti otti. No ei kyllä pahemmin ammuttu ei. Tohon jos pystyis laittaa tuon tripodiin, niin pystyis äkkiä ottamaan hirvet siitä, jos tripodiin saisi laitettua. Siihen kun kiipesin, pystyis aika nopeasti ampumaan kylykkeen pari laukasta. Pystyisi. Tää yksi oli täällä jäällä. No, jospa me saadaan. Meitä nyt 5 tai 6 on, niin kysekin. Sillä saa jo ihan hyvät mähinät aikaiseksi. Hyvät mähinät saadaan aikaiseksi. Niin, vittu lähti liikenne. Oli jo sanomassa, että nyt on kyllä niinku huonoa tuuria oikeesti. Koko ajan on joku eessä. Ei oo muuten tullut timantteja. Eli again we see that, että what when great ones spawn, niin diamonds not spawn. I don't know why that happening about every time. After great one killing, niin some little bit problem diamond spawning, but
korjautuu jotenkin sitten niinku ihan... No yeah. I start to say, että Mad Fives no spawn. Not, niinku, not... No not spawning, but now I have one Mad Five here. But I don't know that is the diamond. But that is Mad Five. Possible troll. Vai oliks se kaks eteen? Oliks se niinku suoraan trolli itse asiassa? Ei kun se oli 304. Ei se suoraan trolli voi olla. Can you die please? Ei tätä on suoraan trolliölle. Diamond. First diamond this crack. Nice, really nice. Siinä oli kaksi eri pitrekkiä, eikä ollut. Koska se toinen juosi tänne, se oli kolmonen se toinen. Ei siinä ollut kahta. Vaan mä nyt löysin joku kaunis päivä täältä. Mun superraraissa. Okei. No niin, löytyi jäljet. Laitat se kuvia sit superraraista. Ottakaa se. Dodi. Hello, Diego. Mitä no. What no. No. Yes. I can say yes. And next one.
Miksi mulla on jotain OP-ohite? Täh. Yeah, my channel is Finnish and English channel. Finnish and English. Mä en mä näe mitään muuta kuin Diego laittavan nonno. Ei kun no. Yeah. That is nice. Brazil is the nice country. I hope that one day I can visit. Visit Brazil about 1 or 2 weeks because I think that is really really nice country. Ai jännä. Ei tullut edes läpi mulle semmonen teksti. Mulle ei tullut edes näkyviin chatti. Poistiko se toi... Ei ois Nightbottikaan poistanut mitään. Ai jaa. Minkä takia mulle ei tullut edes näkyviin se ollenkaan se teksti. Se voi olla, että se ei muuten tullut kato chattiin sit ollenkaan läpi, että se ei mennyt mihinkään läpi joskus. Oisko noin? Onko sulla top chatti? On näkyy olevan top chatti. On top chatti. Come on, move. Oh my god. Riskisot. Okei, okay, sen takia. Ai niin meneeköhän mulla miten paljon ohitet sitä teidän höpötyksiä, jos ei. Okei. No okei. Okay. No, mitenhän paljon mulla, meneeköhän mulla sit miten paljon ohite kaikkien englanninkielisiä kirjoituksia? Mitähän vittua? Voi mennä, no voi vittu. Mitenhän hemmetissä mä fiksaan sen? Ja one bad shot. Eli pitääks tosta top chatista painaa sitten jotain muuta napuskaa sitten vai? Antakas mä katon äkkiä. Voi äkkiä painaa. Pistetäänkö se live chatti? Kaikki viestit näkyviin. Ahaa. Okei. No nyt mä näen. Nyt on niinku live-chatti päälle. No ei sillä hirveesti oo mennyt ohite ainakaan tärkeet. Ei oo mennyt hirveesti, mutta toi meni ohite. Joo, kannattaa laittaa. Hyvä kun sanoit. Yeah. Toi oli hyvä. One. Med 5. Really big med 5. Vittu ja paskasti. Tämähän mä oikein taas ammuin. Tässä saatana ladon seinä. Bad shotting. Eli how long we going anymore? 18 minutes and after that we start the shooting challenge. Die. Thanks. Tätte. Nyt vaan muuten kyllä karkuutettiin taas tuo toinen puoli elukasta. Tuolla ei muuten oo yhtään elukkaa. Sinne on turha mennä dorkoilemaan. No. Se haittaa. Ei se haittaa. Otetaan ensi runnille. Me ei kyllä varmaan keritä hyvin paljon. Eli OP pistää sitten kutsu, mut ei vielä. Katsotaanhan mitä meillä on. No mitä vittua, 18 minuuttia. Me keretään ehkä vetää 2 runia nyt, kun ei tota puolta tarvii kirnuta tuolta. Tää oli iso timantti. Holy moly, that is big diamond. That is really, really, really big diamond. I need to think that is my biggest. That score.
That is possible biggest core that track. I think that I need to text it because I think that is my biggest diamond this track variation. Eli I always upgrade my biggest track. Oo vaan grindaamassa ja mitä. Grindaa ihan rauhassa. Ai niin sä. Niin niin, no pitää sit avata kartta, tää voihan mäkin se avata. Mullehan on ihan sama, voi ihan mennä munkin kartalla. Mulla ei ole mitään sillä kartalla. Mitään menetettävää. Ei mitään menetettävää, niin toisin sanottuna. Okei, siinä oli taas naaras sitten välissä. Ei voinut ampua. Voi vittu! No osuu. Kolme panosta ainakin osuu siis. Ei jakso enää afki. Ei mitä hittoa sä sillä afkaamaan. Ei mitään järkeä afkata, kun lähetään ihan justiinsa. Ei siellä toinen olla tuntia aikaisemmin oottamassa. Senkin ajan voi käyttää grindia hyvin, mutta kun mulla on se päämäärä, että aina pitää vähän grindata ja livettää tätä peli oikeatakin, vaikka viikonloppuna onkin jotain muutakin kontenttia keksitty jo, hyvää kontenttia, niin lähdetään tekemään sitäkin taas. Ei piti toi, muistaakseni se Mari halusi tulla paikalle viimeksi, mutta se ei ole nyt paikalla todennäköisesti. Ei se mitään. Meillä on jo 15 likeä, eli 15 likes, that is good. Tossa on yksi hirvi. Missäs ne hirvet on? Eikö mä ampunut tähän kaksi? Ammuin. Kumpikin on just tän. Kyllä ne kumpikin kuoli, et se on ihan varma. Sitä toista osuttiin kolmesti tai jopa neljästikin. Se kyllä luulis kuolevan kanssa. Pikkainen hirvi on tässä ja se isompi on tuolla. Mikäköhän sen dis... En tiedä, kenen kädessä. En mä tiedä, siis se Mari mikä on, niin se on joku nuori kaveri. Mä en tiedä, onko sillä edes Discordia, se on tosi nuori kaveri. Pakkohan se olla tosi nuori kaveri, kun se on äitinsä Nikillä täällä YouTubessa, niin silloin se on pakko olla nuori kaveri. Äitinsä käyttäjällä, niin se on yleensä silloin. Ne on yleensä aika nuoria. Edelleenkin voi aina pitää ihmetellä, mitenkä nuori pitää olla, että ei ole omaa YouTube-käyttäjä. Mun tyttökin on ollut silloin oma YouTube-käyttäjä ollut. No eka luokalle kun meni, niin tehtiin sille omaa YouTube-käyttäjä. Siis en tiedä niinku, miksi ei voi omaa tehdä. Kaiken pystyy nykypäivänä laittamaan valvontaa, että siis nykypäivänä kun ostaa lapselle puhelimen tai ostat vaikka tietokoneen, niin mä näen omalta koneelta kaikki, mihin mun tyttö kirjautuu sen läppärillä. Mä näen kaikki sen videot omalta tietokoneelta, mitä se katsoo. Mä näen ihan kaiken. Mä näen jopa omasta puhelimesta, kun on se sovellus, että mä nähdään missä se liikkuu, kun se lähtee kavereita kanssa höynäämään. Niin mä näen se aika lähelle, kymmenien metrien tarkkuudella, missä se liikkuu. Ja ne on ihan sitä varten, vaikka ei tarvi miettiä, missä se menee. Ei ole mikään kyttäysjuttu, mutta tietää, mitä se tekee. Niin en tiedä, miksi joillekin, tai siis sanotaan, että ei varmaan kaikilla ei varmaan mahdollisuutta ole tehdä sitä sillä lailla, mutta mä oon kyllä laittanut se sillesti omaan koneen linkannut, että mä näen kaiken mitä se tekee. Ihan kaiken. Niin, G.O. Hunter FBI. Kyllä. Ei, mulla olikin ehtona, että
Mennään. Jos oma kone tulee, niin siihen pitää suostua sitten, että näkee mitä tekee. Niin, eipä se kuulemma haitannut sitä. Hän haluaa vaan katsoa lakon videoita ja jonkun tytön videoita ja jotain muita videoita. Eipä se kyllä paljon katokaan, mutta sit se pelaa Minecraftia. Pelaatkaa Minecraftia. En ymmärrä. En ymmärrä koko pelistä mitään, niin minun on turha silloin suutani soittoa. Kato, diamond. No nythän niitä ruppee taas pikkuhiljaa tulemaan. Eli finally diamond starting spawn. Eli one troll and three diamonds. 60 kills. Eli that is not bad. That is really good. Eleven minutes more this grind and then we go to shooting challenge. Shooting challenge. Paljon meillä, hei guys, tai tänä vuonna tuli täyteen, kun tämän vuoden kreatone saldo oli 100 kreatone niin kuin tämän vuoden loppu ennen uutta vuotta, ennen kuin vuosi vaihtui, niin oli tarkoitus 100 kreatone, mutta kun se tuli täyteen jo, niin mikä on uusi goali tälle vuodelle? Eli I say that, että what is my new goal this year, my great one numbers, because my first goal is this year, is the 100 great ones, but I have now 100 great ones, eli that's mean that I need new goal. Eli what is my new goal this year? Eli how many great ones I have to shoot this year? Jappe says 160 great ones this year. Onko se mahdollista? I don't know. That is the possible. I don't know. Eli how many I shoot this year? Now. I'm shooting this year about... Vittu, paljonko mä noita on ampunut? How many I am shooting? Eli mun viimeisin kreatone, minkä ammuin, oli mun typikaalinen vaihteleeri. On viimeisin, minkä ammuin ihan viimeisimpänä. Se on mun viimeisin kreatone ollut tälleen, niinku viime vuodelle. 150 voisi olla semmonen aika mahdollinen. 150 on aika mahdollinen. Se on... 150, 160 en tiiä. Siihen voisi olla aika kova toi 160kin, mutta 150 on ihan mahdollinen, mutta mä yritin miettiä, että paljon mä oon ampunut tälle vuodelle jo. Että paljon mulla oli kreatoneja silloin, kun oli typikaalinen, koska sen jälkeen kaikki on tullut tämän vuoden puolella. Mut mä rupesin miettimään, että onko mä hitto vieköä ampunut jo tämän vuoden puolella yli 30 kreatoneja. Ja se riippuu, kyllä, ja se riippuu paljon uudesta kreatoneesta. Kyllä, se on ihan totta. Se on aivan totta. Mutta kun kanava on edelleen Kreatone-kontenttia, niin onhan mun pakko. Vaikka uusi Kreatone olisikin nopea grindata ja tolleen, niin munhan on pakko grindata ja tehdä myös Kreatone-kontenttia siltikin. 8 minaa, kyllä. Ja keretään ehkä just ottaa vielä yksi runi. Tää on nimittäin viimeinen zone. Me voitais nipistää äkkiä semmonen nopea runi vielä. Yksi runi kerettäis vielä ottaa. Ehkäpä. Se just tonne todennäköisesti. Niin, kun se riippuu siitä... Mä mietin kanssa 140 voisi olla. Mä ite mietin 140 ihan oikeesti alkuun. Mä mietin, että 140 on niinku aivan mahdollinen. Että se on aivan mahdollinen. Mutta kun mä mietin, että... Paljon mä otin nyt, kun tässä nyt on pelattu tätä vuotta nyt se 4 kuukautta. Mä en muista paljon, että onko mä nyt ampunut yli 30 kreatona jo tämän vuoden puolella.
Eli jos tahti on tää samanlainen olisi. Tämmönen ihan älytön tahti. Niin. Mihin vittuun toi hirvi meni? I don't find that one moose. Mitä vittua? Höh. That is basically I lost one moose. Or I don't even hit that. But I see it, that is dead. But I don't find that blood. Blood. No oh my god. Sit missä se on? Nyt meni tähän hiton kikkailuun täällä aika. No ei se haittaa. Tästä lähdetään sit suoraan. Ei mahda mitään. Ei mahda mitään, ei. I lost that one moose. I don't fucking find that. Where that run? I don't find blood. I don't find nothing. Yeah, I know that I hit that moose. Yeah, no, I see. Why the blood? Mitä hittoa? Missä se on? Mitä helvettiä nyt ihan oikeesti? Mitä? Tuolla men... Voi vittu! No joo, ihan sama. Onko OP? Ei me mennä enää. Lähetään tuota... Eli next... Now we do that... Shooting challenge starting. Kaikki laittaa omat pelinimet. Tää? Niin no, mullahan on suurimmalla osalla noin... Niin, joo. Tai sit toinen vaihto, että mä otan ja kikkailen niitä tosta mun jutusta, kun sä laitat OP mulle invi. Ahve. Miks sä ahve invaat mua? Ja niinku... Mä menen kattoo drop... Nyt kanakeitto invaa mua. Ei kun siis niin. Joo. Ne, OP, sun pitäis laittaa mulle toi... Invi. Vai oliks se... Miksi vittu OP, sulla ei ole nimenä OP Hunteri täällä vittu? Miksi se pitää olla kanakeitto? Ja laitapa kanakeitto mulle nyt sitten uusi. Hitto, eihän minä muista ikinä, että sä oot joku saatana chicken chuppi. Noni, siitä niin. En mä oikeesti OP muista, että sä oot joku chicken chuppi. Ai niin, sä oot OP:n pelissä, okei. Okay. Noni. Eli nyt jos te haluatte liittyä, niin kuka haluu liittyä, niin kirjoittaa vaikka chattiin, niin otetaan mukaan. Japeekin kyllä olisi mukava, kun tulisi, mutta... Millä aseella me nyt ammutaan? OP voi kertoa sääntöä. What the hell? Eli now I do that hunting challenge. Millä aseella me ammutaan? OP:lla on nelivitonen käsissä. No. 4-7-5. Okei. Okay. 4-7-7. Okei. Okay. Emme lämmittu.
missä vituussa. No missä se nyt on? Mitä vittua nyt ihan aktuaalisen oikeesti taas? Siis... Mitä helvettiä? Missä mun ase on? Tossa. No niin. Ei tyhjää se. Tää vitun panoksia paska käy. En edes muista mitä panoksia tai paska käy. No nyt on sillä omat panokset. Millähän tähtäimellä me pelataan? Neljä. Mennään, mennään, älä rupea riehumaan sinne. No niin, mun puolesta voidaan aloittaa milloin vaan. Mä oon ihan valmis. Ammutaan 300. Täh! Ammutaan 300. Eiks mä vetä viittä? Millä me nyt ammutaan? Ei ammuta. I saw some tracks in that area earlier this morning. 500 on hyvä. Mutta mulle käy 500. Mulle on ihan sama mihin me ammuta. 300 sillä rynkyllä. Ei vittu. Mikä me nyt aina ammuta 300? Tää on hyvä tää asia. Tää on hyvä. Jaha, mä voin mennä tonne. Mä menen vaikka seiskapaikalle, niin mä saan kannustaa tota opetaa. Mä niin on aina on ammut, ei nyt aina ammuta sille. Se on ihan pylyistä ampuu aina sille.
vaihtakeehan assit. Tai sitten ottaatte sen 24, sen toisen pienemmän version tästä, se on ihan sama asia. Ei tällä, ei jaksa ampua 300 aina. Ei tää oo hyvin, tää ei oo edes vaikea ampua tälläkään aseella. Jos mä ammun aina näin hyvin, niin eihän... Ei oo pelaa mitään mahdollisuutta. Ei vittu, nyt lipsahti. Just kukkehuin itteeni. Eli aloitetaan vaan. Mullekään OP saa aloittaa. Ole hyvää vaan, saat rallattaa. Ja heti aloittaa tiukasti numerolla 9. Ja sitten 8. 10. Onks sä OP ihan varma, ettei kohta rupee jänskättää? Jos vaikka lipsahtas kohta. Nyt meni niin pitkä, että varmaan li... Ei 10. Ei edes lipsahtanut. Käyttääks se oikeeta tähtäitä? Katsotaan. Mitä tähtäitä? Käyttäisi vissiin oikeeta tähtäitä. Nyt rupes jännittää OP:ta joku se. Nyt sitä jännittää, kun se... Yleensä kun pitkään, se on aina hiihtäjillekin, ainakin jos tulee pitkä tauko, niin sitten yleensä lörähtää. Ei vielä, ei kasi ei oo paha. Se on aina ollut, että jos tulee hirmu pitkä tauko, niin sitten lörähtää. Toho on kyllä... Tosta tulee kovaa tulos, nyt ei, nyt jos ei jänskätä. Toinen kybää, vai neljäs kybää. 90. Miten helvetissä tohon vastaat? Eihän 90 ei pysty millään meikäläinenkään. Vaikka ampusin kuinka hyvin. Nyt meni alas. Voisin väittää asetta huonoksi. Opetan, mä en voi voittaa enää. Tekisin minä mitä tahansa. No 85, se on ihan suortava hyvä, mutta siellä on tuo kolme lörähystä, tai kaksi lörähystä kutosen, se on vähän liikaa. No ei se, 2-6 kun lörähtää, se on 3 pistettä pois. Mä olisin OP voittanut sut, jos mä olisin saanut vielä 9 ja noin 2-6, niin mä olisin voittanut sut. Se oli 9-1. Turhaa sitä on puhua, turha jossitella, kun paskaa on. OP on tällä hetkellä johossa. Vahvassa johossa. OP on vahvassa johossa. Ahja. Se taulu on siellä sit tota... Vitoon. No. No niin, nyt se löyti, katso, se löyti paikan, mihin pitää ruveta ampumaan.
Löyty paikka. Noin. 23. Ani mörkökö jää viimeiseksi. Ysi! Te helvetissä! Miten helvetissä tankkimies ammuit? No ei tankki, ei enää kyllä saa muokaa kiinni, eli se on ainut on tuo mörkö, joka voi tuhota OP:n. Mörkö on ainut, joka voi uhmata OP-johtoa. Rauhallisesti hän kävelee numerolle 1. Ei se ahve, ei auta toi, se ei kato auta yhtään. Mä en oo edes harjoitellut tällä asselle, mulla onnistui ihan okosti. Mörkö! Taulu! Paska ase! Ei oo, hyvä ase on OP ja minäkin osuttiin sille. Ei aseessa oo mitään vikkaa. Asehan on ihan ok. Kyllähän mä tiedän, et eihän se nyt niin helppo. Kyllä mä tiedän, että ei se niin helppo ase oo. Tankkikin ampui 84, niin kyllähän se ihan hyvä on. Seuraava kierros tulee olla paljon tiukempi, kun ammutaan kyykystä. Siinä on aika kova tankki ja... No OP nyt on OP yleensäkin. Se on hyvä! Kolmen kärki OP, minä ja tankkimies. Seuraavaksi OP aloittaa kyykystä. Saadaan lattaa. Rohkeesti vaan. Oisit tuota ahvenkin resetoinut taulus. Taulut vois resetoida. Hyvä, kiitoksia. Katsotaan mitä me keretään. Kyllä me keretään ottaa 300-sellakin. Kerit. Otetaan aina välillä vähän uuttakin asetta. Hyvä OP, nyt lörähti. Nyt on mahdollisuus. Nyt on mahdollisuus minullakin jopa. OP lörähti. Ei lörähtänyt. Mä luulin, se kaksi kertaa pisti löröt housu. Hyvä OP. Hyvä. Annat vähän mahkuja meille huonommillekin. Kiitoksia. Arvostan. Eli vielä laukulla, kun sillä on... Joo. Nyt jos se ampuu loput kymppiä, niin kylläpä sitkettä. Joo, eteen ei saa mennä ja työntäminen on kielletty. OP rauhoittuu sitten. Nyt sitten... Mä sanoin OP, nyt rauhoitut sitten. Piti olla mahdollisuus meillä muillakin. Nyt lopeta. No hyvä. Nyt on mahdollisuus. Eli kyykky. Skyykky. No sinne päin se meni ainakin. Mikä vittu toi oli? Voiko tässä ampua korkeammalle? Pitti. Sori kaverit, kun mä en älyin, että kyykystä piti ampua korkeammalle. Mihin vittuun se...
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 laukausta on taulussa ja... Mitä tossa kävi? Mulla on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 laukausta taulussa ja... Nyt virallinen valvoja kattoo sitten meikäläisen lähetyksestä, mihin vittuun mä ammuin mukata yhden laukauksen. Tää kusettaa tää paska ja pahasti. Ammuin hupii. En vittu ampunut. En vittu varmasti ampunut kylää hutiin. En perkele. Jos en ampunut sitten väärään tauluun tietysti. Siis ammuin oikeesti hutii kokonaan. No niin, ahven, sinne taulu. Voi olla, että mä ammuin muuten OP:n tauluun se 2 tai 1 laukku. No. Aina ei voi voittaa, ei edes tälläkään kertaa. Nää on niitä aitoja tunteita ja reaktioita, perkele. Noniin. Seuraava. Anna mennä. Sä pystyt siihen. Tankkihan muuten ampui viime kerralla aika kovaa. Ei saanut mörkö töniä kettä. Tarvis 8. Kyllä se mun ohi se menee, että jysähtää. Mut oo. Jos ampuu molemmat kympit, niin menee OP:sta ohi. Ei tarvi itsessä kymppejäkään. Nyt riittää. Sulla on vielä yksi ampumatta. Nyt kun ammut kympin tai ysi, niin voitat OP. Kymppi tai ysi. Mutta 8kin riitti. Aika kova. Aika kova. Miltä OP nyt tuntuu? OP, miltä nyt tuntuu? Eipä saa näitä mörölle armoa. Mörkö voi vielä olla tiputtaa OP vielä kolmanneksi. Ja meikälle sit pois kokonaan palkintopallilta. Mörkö suuttu. Nyt se rupes ampumaan ihan tosissaan. Nyt lörähti. Kohta kuuluu, kas voi vittu. Meikäläisen on helppo huudella täällä, kun mä en pääse ollenkaan palkintopallillekaan tällä erällä. Mä voin huudella täältä, kato ihan rauhassa, että miltä se OP tuntuu 2. Tippuuko OP vielä 3? Ei. OP ja mörkö jaettu 2. Eli arva mitä, OP, mä jäin 3, koska sinä ja mörkö jaette 2. Häh? Mä juoksen perässä. Häh? Mä tulin kolmanneksi silti. Mä olen 3. Häh? Niin. Otetaan uudelleen makulta. No niin. Nappulat resetti. Kyllä tankkimies voitti. Miltä nyt tuntuu? Resetoi 2. Ja ahven kanssa. Hyvä. Miltä nyt tuntuu? Tuntuu varmaan kivalle ja hyvälle. OP rauhassa. Ei paniikkia. 8 ei sitten OP riitä, että tota...
toi tankkimies ampuu sen verran kovasti, että mörkökin on aika kova. Kympit riittää jo, mutta otahan nyt iisisti. Annahan muillekin mahdollisuus. Taas menee niinku ihan yli, 20 putkeen. Joo. Keritään me rynkkykin saa ottaa, on meillä niin paljon aikaa tässä. Keritään rynkyttää. Käykäs joku potkaisemassa tota OP:ta vähän nilikoille, että se lopettaa ton ampumisen. Hei. Rauhoitu. Ei oo mahdollisuutta. Nyt tää lörähtää. Ei vittu, ampu vieläkin kympi. Eihän vittu mitään mahdollisuutta ampua. Ei vittu. Oi, meni muuten ihan tai... Ei oo kyllä mikään hyvä ase. Tää kyllä mörkö... Tää mörkö kompata vähän. Ihan paska ase. Ihan paska ase. Ihan paska. Hirvee hajonta. Otetaan yksi eikä oteta. No paska ase. Sä voitit todennäköisesti. No... On meillä edelleen tossa... Mörkö ja tankkimies on vielä. Antakees ahvenelle armoa sitten. Ahvenelle vähän armoa. 7. Ei huono. Joo, ei oo mikään helppo ase antaa, täytyy myöntää. Leke tönikö? Ihan turha töniä. Turha töniä. Tää ahvenellekin rauha ampua. Ahve ampui 9, herranjestas. Vielä kerta. Ei huono, porukkahan kehittyy, perukka kehittyy, 70 pistettä taulu. Aamu vaan, et sä siihen taulu osu kummista. Tai näkyy osuva. Aika kova aloitus, 10 ja 9. Mut sitten se lörähti. Mörkö kutittaa kantapäästä tossa noin, niin sitä kato naurattaa ja kikaattaa, niin se... Lörähti. En vihelle vaan trash-talkkaa. Se tankki myös meikäläisetkin peittoo pimmut. Ei se oopele maahan mitään. Nyt mennään antamaan kannustusta tuolle meidän möröille. Kannustetaan mörkövoitto. Tulehan muuten pois sieltä. Uuno, tuu pois sieltä.
nyt pois se. No niin, nyt se tullaan pois. No niin, nyt on koira maassa. Aika tiukka aloitus oli. Mähän voi tulla kolmanneksi tässä hyvällä lykyllä vielä, kun... No mulla on tosissaan mahdollisuus tulla kolmanneksi. Nollapi! Sun ei kannata mörkyä tällä aseella, kun kreatone tulee, niin älä ainakaan koita ampua. Saattaa mennä oikeesti vituiksi. Eli en suosittele sua kreatoneen ampumaan. Vähän saattaa lörähtää. Paskaa se. Ei aseessa mitään. Tulin kolmanneksi tässä edessä. No niin, otetaan nyt 300, niin teillä on mahdollisuus tehdä se 100 pisteen raja. Joku, joka rikkoo 100 pistettä ensimmäisenä, niin saa se. Eli OP:llahan on tietysti mahdollisuus aloittaa, että resetoikaa taululle. Eli se menee aina järjestyksessä. Käypähän ei makkulta, seisalta OP. Seiso. Alusta loppuun asti on meillä aikaa. Alusta loppuun asti. On meillä hyvin aikaa vetää koko runi ja sitten mönkkäkisaakin tästä vielä. En vaan tiedä mihin ajetaan. Ammuit sit OP7. Oli muuten aika tiukka aloitus. Mullakin on OP-mahdollisuus voittaa nyt, kun sä nyt räskit ihan minne sattuu. Tärisääkö käyt? Onko liian painavaa ase käsissä? Mä veikkaan, että OP:lla on nyt liian painavaa ase, niin se ei siksi osuu mihinkään. Nyt mä tiedän, miksi OP haluaa noilla kevyillä asseilla. Jos saa ampua niillä kevyillä asseilla paremmin. Ne on niin kevyviä, niin se on helppo pitää käissä ja pysyy vakkaan. Nyt se suuttu, kun mä tässä aamun päätäni. Suutu jo. Suuttuhan se. Oi. Tuu vaan. Meidän pitää kohta lähteä se kauppaan ja sit sinne. Niin. Ei kun sulukemassa hallin ove. No, siinä on teille alakusoitto. Siitä kun paukutatte enemmän, niin minä onnittelen ja kättelen. Mitä kulta? Tule vaan tähän. Saat sä olla tässä iskä. Ei se haittaa, pelaa vaan. Minä, niin me pelataan. Meillä on pyssy, meillä on ampumakilipallo. No isi johtaa tällä aseella. Kaikki muut aseet mä taisin hävitäkin. Hyvä. Noniin. Dodi. Ahve, sä ammuit paremmin sillä pistolilla. Mitä? Ne on näitä isi, mitkä kattoo isi striimiä. Nää katsojita, kyllä. Nää on katsojakisat. Anna vaan OP, ei kun Ahve mennä. 2 kutia olisi vielä. Nelose ei kyllä kannata ampua. Sä ammuit paremmin sillä pistolilla. Toi on.
Ope joutuu sit parantaa jonkun verran sitten tota ampumista, että pärjää. Paska ase hiiri heillä. Ope, vittu mikä selitys. No niin tankkimies, näytä taitos. Ope, eläviiti, iso mies. Se vaan jännittää niin sen. Pitäis ampua. Ei oo mitään paineita, että jos haluatte voittaa, niin pitäis ampua 80 ja 29. Eli sillä pääsette sun meikäläisen numberi yli. Täällä vaan trash-talkata. Höpö, höpö. Ei oo mitään trash-talkia. Tää on shit-talkia. Mä ajattelin vaan, että mä kannustan sua. Mut mä vaan ajattelin, että jos 80 ja 29, niin sillä lähtee. Mut jos ammutte jo 80, niin kannattaa sit suoraan ampua ihan suoraan jo enemmänkin. Nyt. Mörkö. Mä tuun ihan kylkeen kiinni. Mä tuun kattoo miten sä ammut. Mä tuun ihan kylkeen kiinni. Mörkö on. No, rupeahan näyttää meille. Eli mörkö, 80, 29, niin voitat. Ei oo paha. Ei oo edes paha. Nyt ei oo sitten aseista kiinni, nyt on sun ase, minkä sä halusit. Pois eestä. Ai jaa, onks mä tiellä? Sori, kato mulla on niin iso perse, että peitin koko ruudun. 9, 10, 9, nyt kaikki loput pitäisi olla 10 ja mörky sitten. Ei riittänyt. Iltaa Sampo, meillä on pyssykisat menossa. OP voitti 4-5:llä, taisi voittaa kaikki kisat. Vai voitinko mä yhden? En oo ihan varma. Ei se oo. Ahmen kehittyy siitä pikkuhiljaa. Homma kehittyy. Vittu, OP jäi vittu 4:nneksi. Mitä sä teit? Mitä? Sulla on toi ase ja 4:nneksi. Alappa mennä nyt sinne kyykkimään kyykkyyn ja näytäpä nyt uudelleen. Menepä ampumaan nyt siitä, niin. Alappa mennä siitä. Sun peli on rikki. Vittu mitä selityksiä. Ei ku kyykkyy. Ei. Eli OP näyttää nyt meille sitten. OP ottaa. Mitä vittua sä duunat? Tää ottaa niistä harjoituslaukauksiakin löysät pois ja sit se lähtee testaamaan miten se ampuu. Ei oo minun vuoroja. Ysi. Opella on tää hiihtäjäsyndrooma, kun se miettii noin pitkä. 2 9. 3 9. 4 9. 5 9. Ai ei ollutkaan, se olikin 10. No, 6 9. No ammun 9. 9. Vai lörähtääkö? Ei lörähtänyt. I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Mä tiedän, OP on laittanut mun striimin kiinni, niin se kuule, kun mä täällä pölötän sille. 9-4. Se on aika kovaa. 9-4 on kyllä aika kovaa. Voi vitu syke, kun ei rauhoitu taas yhtään.
Joku tönäs minua, mutta en kerro kukaan. Meni huti ihan kokonaan taulusta yksi. No kylläkään sä voitit, sä tönäsit mua vittu. Just kun ammuni niin ukko liikahti. Otahan kun opemet kyykkyy ampumaan, niin mäkin työnnän sinua. Oisin voittanut OP, jos ei sitä nässy. Ihan varmasti. 94 on helppo voittaa. Aivan mahtava. No, se mitä. Aina ei voi voittaa. Ei vittu edes joka kerta, mutta voi, aina ei voi voittaa, mutta yhden jutun voin sanoa, millä voi elvistää. Mulla on isoin pistemäärä ikinä. Mulla on 97. Joka muu ei ole ampunut vielä niissä. Mulla ei ole. Siis mulla on isoin pistemäärä. Herra Jumala, tankkimies ampuu kovin. OP menee vittuun siitä tökkimestä nyt muita. Tolleen kun sä teet sinne, sä tökkäät sitä kohtaa ja sit tankkimies liikahtaa. Jape tönäs. Niin. Mitäs se olikin jape? 50 jo. 60. Nyt on tankkimies on muuten paineita. No siitä ne paineet sitten kasautukin liikaa. Ei voi edes näitä 97 isompaa. Näytti hyvälle jo. 93. Näytti muuten hyvälle. Syke oli. Niin. Ensimmäinen kymppi. Nämähän on jätkä tullut ampumaan kovilla. Toinen kymppi. Onko mörkö, joka ottaa itsellensä ilmaisen uuden lisäosa? Nyt on syke nousee mörölläkin pikkuhiljaa. No niin, siihen meni. Mutta OP voit vielä voittaa tähän isomman pistemääränkin. Siihen on mahdollisuus. Nyt ei, no ei oo enää, voit saattaa salvun mun kanssa. Tasalukkuun voit piästä 20 vielä. Pääasia, että voita OP. Pääasia, että voita OP ja tuu tasalukkuun pistemäärässä, niin OPlla ei ole vielä. No pointit OP, mutta ei oo kukaan muu vielä päässyt, eli mulla on vielä sentään edes jotain, millä pystyy keulimaan, että hävisin kyllä ihan reilusti äsken. Missä se OP? OP:n salaisuus menee ulos ampumaradalta. Käytin jalat meni 400 sykkiä. Niin. What are we doing? We have shooting challenge. Who win 10 shots and who get the biggest numbers? Because I say, who first man who shoot 100 points. 10 shots and 10 tens. I buy the new game for him. Eli I buy that new DLC what coming. Yeah, I buy. Eli that is the, but I don't see the never at anyone not yet shoot that 100 points. Eli I have biggest number 97. 97 points I have. Eli 500 meters and new 300 gun. OP. Nyt ei oo OP hyvä, ei tuu 93 vaan, toi ei oo enää hyvä, eli et todennäköisesti et voita tätä käkissä. Toiseksi voit tulla. Ja nyt OP pysyy hevon vitussa sit mun tökkimestä minua.
Ei vittu ihan oikeesti nyt. Ei voi ampua. No en mä voi enää ampua kuin 97, jos on minulla loput kymppejä. Voi vittu. Tää nyt edes yksi kisa OP:sta voittaa, ei oo mitään muuta merkitystä. Meinasiksä OP toi? Noi. No 97 taas vaan. 97 only. Eli that is my best number ever. Kuka sitten? Eli Ahve ois sitten. Eli I do some else content. I do grinding content. But also that is new content what I want to do this game. Shooting challenge and also we have a driving challenge. Eli we start the driving here and we put the I don't know where we put the new mark today. Basically I don't know are we driving even this map this time. But we sometimes we start here and we put the mark here. And who the driving here first is the winner. Otetaanko muuten aini yökisa mönkiellä? Aika hyvää OP. Anna olla vaan yö. OP lähti tonne kikkailemaan kun se hävisi, niin sitä taas suututtaa. No niin, mut sit nähdään näitä 100 pisteen tavoittelijoita, onko näistä 100 pisteen miehistä, voittaako 98? Onko siinä 98? No tankkimies ei ainakaan hirveen vahvasti aloittanut. Pitäis kaikki ampua vissiin kymppejä loput. Ei saa auta. Ei, no 97 voit saa. En tiedä vielä. Katsotaan sitten mikä on tilanne. Katsotaan sitten. Otetaan seuraavaksi mönkkärikisa yöllä. Otetaan vaikka tällä kartalla, mutta ei oo. Otetaan yökisa. Katsotaan koskaan. Tankkimies. Ei voi OP-takaan voittoo. 91. No niin, nyt mennään katsoa mitä mörkö saa aikaiseksi. Rupeeko taas jännittää? Tankkimestä ei voinut jännittää, kun ei, eka laukaus oli jo byllystä. Läytön leikille perin. No mennään läytön leikille ottamaan. OP voi mennä avaamaan vaikka mappia läytön leikille missä vaiheessa. Kyllä sitä mörköä rupeaa. No niin, no se jännitys tuli just mennessä. Kyllä sitä jossain vaiheessa rupeaa sykeen nousee ja jännittämään, niin se ampuu yhden lörön. Toinen ei voi sanoa, että lörö. 9 on hyvä. Nyt on mahdollisuus vielä saada edelleen. 98 on mahdollista saada. 99. Eli nyt ei oo. Nyt voit päästä et voi enää päästä. Mulla on edelleen isoi. 95. No mulla on paras 97. 97 on kai kaikkein paras pistemäärä meillä mikä on. Eli menemme leitön leikille, OP heittelee, no eli leitön leikillä on eli we driving challenge leitön leik. Leitön leik on driving challenge. OP voi laitella kutsuja sitten kun kertoo.
Yeah. Eli I do some else content because so many people doing the Lotke content. I think that I don't want to do that because that is not my content. But my idea it is that, that I start to do shooting challenge and also driving challenge. Yeah, eli that's why I think that I start to do that. And that is my third time when we do that. And also, I think that I give that new DLC, the first man who shoot the 100 points in the my challenge. Niin I buy that new. Ja I have so many else people who don't play the PC. Jape is also playing the PlayStation. Ja mitä vittua. No niin. Where is the OP? OP it's here. Okei. Okay. Eli mennään OP luokse. Eli now we need to go to OP. Eli mihin me ajetaan? Pitää keskustella OP:n kanssa vaikka jos se OP:lla on joku oma joku juttu minne se haluaa minne me ajetaan. Jos OP:lla on joku juttu. Se voi olla, että Opel on joku juttu tähän, mihin ajetaan. Niin sen takia pitää katsoa, mihin ajetaan. Onko Opel joku paikka, minne sä haluat, että me ajetaan? Eli now we have that driving competition challenge. Driving challenge. Vai sano Opel, päätänkö minä... Päätänkö minä? Tää on muuten aika mielenkiintoinen kartta sinänsä, koska... Jos mietitään, täällä ei muuten oo teitä hirveesti. Laita multiplayer-asetuksista mun merkki käyntiin. Mä en tiedä mistä semmoset asetukset tulee. System. Mistä vittu multiplayer asetuksista? OP! Missä on multiplayer aset, kun en pelaa multiplayer? Onks se täältä? Oliko se noin? Eli OP putto mark here. Eli everyone is see that mark. Mark. Ja aloitetaanko me täältä? Okei. Okay. Onko kaikilla asetukset päällä? Eli everyone have that mark. Eli who is the first in here is the winner. Eli winner. Onko Jape taas lähettäjä?
You know, I spotted some tracks earlier. Close eli to where jäpe, you're at right now. Kyllä, eli se on I'll sitten niinku 3, 2, 1 ja sitten vasta lähtö homma, eli lähöllä lähette, ette ykkösellä vaan lähöllä. Kiitos. And now we see who this winner is driving challenge. Onnistu vaan, saatana. Onnistuin. Mörkö lenti alas ja toinen ajoi peräystä, kun luuli, että oikastaa. Aivan mahtava juttu. Hyvin onnistu. Se ei ollut siitä mitään kiellettyä. Tää ihmettä se open. Vittu kun vettä sattaa, ne vähän liukasta. Tää ihmettä se OP teki tää. Vittu kun on liukasta! Mikä vittu se siellä taivaalla? Ajaaks joku meidän eelle? Mulle ei kattokaa näy mitkään markit, et ei voi ottaa apua toisista. Mä oon ottanut kato kaikki pois päältä, et ei vaan... Ei voi saada apuja mistään. Eli en voi seurata toisaalta toisen pistettä, mistä mä näen. Mikä täällä juoksi? Karhu! Eikö minä oo ykkösen? Tai minä oon ainakin omasta mielestäni ykkösen. Harha. Pistikä sitten itteni harha. Meneekö se tie tossa? Ei vittu. Vittula väki, kun ajoin harhaa. Periseen perhe. OP ajan mehtä. OP jännittää liukasta. Liukasta on. Muista OP on liukasto.
ajoo harhaan, mutta se hitto veikö pääsi tielle vielä takana. Nyt se ei aja ihan niin, se ei aja tallapohjassa. Ei käydä just virheitä, kun ajaa tallapohjassa. Minä OP heti tönäisen sun pois raaliin, jos tulee vaan tilaisuus tulee. Minä OP ihan sinun takalle, minä haistan sinun bensan hajuja. No ihan sinussa kiinni. Ja puhutoitte, tulee paska, tulee. Yes. OP meni harhaan, OP meni harhaan. Meikäläinen meni harhaan. Jumalauta se on lähellä. Se haistaa mut. Mä en muuta yhtä tunnista. Pitäis mennä yhtä. Tankkimani puoli D. Siellä tuli kolaari. Helvetissä. Hyvä. Nyt ei enää pitää hätää. Nyt on jatkava vauhtia. Ai vittu! Oi. Ei se open tossa olisi. Ei vittu, mitä mä... Täytyy toivoa, että OP törmäilee ihan vitusti ja hajottaa röntiänsä. Koska tota... Se on sellainen juttu. Ja seuraavalla takapäähän ei voi voittaa. OP tahjous pyykkää. On vielä puoli ehdolla.
Ne kääntää nyt meikäläinen ajaa kalliolta alas, seuraakohan OP perässä. Sitäkin on kuullut monesti. Oi vittu! Mä en muista, mutta näitä pitkin ei voinut ajaa. Mutta... Hyvä OP tää on. Näitä pitkospuita pitkin ei voinut ajaa. Kuuta se vittu ja siinä saatana tolta. Ja OP on kuitenkin saa. OP, mä taas haistan sun bensan hajun. Bensalekkari. Mörkö on tuolla hevon kuussa. Mulla on se hyvä puoli, että me ollaan sieltä oikealla puolella saarta. Mörköllä on vielä ylipääsemättä. Ai vittu! Kun jäin lukee chattiä. Saakeli. Meikäläisen mönkiä muuten kärryä sitten, voi paska. Tää jos hajo. Se on vähän huonompi juttu, koska OP:lla on nimittäin ehjä mönkiä. Se voi olla, että mä en saa kiinni OP:ta ollenkaan, että mä tän hajota tänne mökään. Saadaan mörköä kyllä ihan vitun hyvin kiinni koko ajan. OP jää paljon. Hyvä.
voi jäädä tarvittaa. Ei nyt hirviä ja karhuja. Toi yksi on jumissa tuolla mönkijässä tässä. Jes, eli mä pääsen ohi siitä. Jotain se teki mönkijässä kanssa, kun se on noin jumissa. Mä aika kovasti otan mörköä kiinni. Karhuko minua ajata? Meillä on merkki noin pitkällä, tästä on muuten vielä aikamoinen matka. Ei vittu, tuokin jahtaa. Mä voin voittaa tän sille, että mä seuraan vaan mörköä ihan. Siis mä seuraan mörköä vaan tosissaan, että jos se tekee virheen, niin mä voin päästä eteen. Ai vittu! Karhukin jos et. Ja mulla siis, mun pitää siis vaan seurata mörköä. Mulla on muuta mahdollisuus taas voittaa tää. Toivon, että mörkö tekee virhe. Toki meillä on vielä tuo paha osuus ja mulla on mönkiä melkein paskana. Tästä pitää väkisin lähteä tonne mehtään. Okay. Kyllä veikkaa, että tää on kyllä semmonen reitti, että tonne ei kyllä pääse vittu. Tai sit tää on joku OP. Tietää tonne reitille valmiiksi. Myrkö ja OP tietää valmiiksi tonne reitille. Veittää, että mä käyn ajamassa tää ennen. Mulla ei oo mitään tietää tietää päässä. Mitkä osas mennä tuolta sivusta, mistä on... Nää eivät osas mennä tuolta sivusta, mistä on loiva. Ootte nyt kiertääkin tosta suoraan ylös, mennä tuota loivaa osa.
Oissi. Mä oon käynyt kiertä. Upea. Mörkö on käynyt täällä ennenkin, ne on tiennyt tän reitin. Ei vittu voinu honasta sitä, että muuten ihan tosta, jos lähetään tosta noin. Joo, mä veikkaan kanssa, koska ne ties tän reitin mennä täältä näin, eikä mutta oikeeta, mistä niinku normaalisti pitäis mennä. Koska waypointtikin on tuolla noin, niin onhan niitten pakko ollut käydä katsoa tää reitti, koska muuten jos waypointti on tuolla, totta kai sä meet tästä suoraan, yrität mennä sinne. Mä 99% varmaan, että jätkät on käynyt katsoa tää reitin ennenkin. Ei oo pojat ensimmäistä kertaa tällä reikille. No et oo käynyt. Väärä ole. Ei vitsi, voihan se olla. Kyllä jos periaatteessa tämän korkeuskarttaa osaat lukea ollenkaan pelissä, niin oishan munkin pitänyt älytä vittu, että kierrät täältä sivusta, missä on loivempi kohta. Niin on mahdollisuus päästä johonkin. Vituumoiset ongelmat. Minusta tuntuu, että meillä kaikilla on vähän ongelmia tässä. Ei huono reitti, minä sitä sanon. Tässä on ainakin pärisemistä. Katso kun työntyy alasta ja saatana. Joku osuu koko ajan ihan yhdelle. Oi oi. Mutta jos meikäläisen mönkkö. Ei hajonnutkaan vielä. Ei oo kaukana. No nyt se kyllä hajos. Mulla ei muuten oo telttaa mukana. On paha. Ei saa mennä kävelle. Siinä se onkin, kun tässä ei saa tässä kilpailussa mennä kävelle. Nimittäin tiellä teltalle mahdollisimman lähin paikka, mihinkä saa ja se ei saisi olla sillesti, että mennään lähemmäksi veipoilta tätä pistettä. Että yritäpä täällä tunkea teltta johon. Joo. Tää oli totaalista offroadia. Käyppis sillä, kohta lähdetään se kauppaisi, mitä lähtee töissä. Me käyvää tytön kanssa vielä yökaupassa käyvää. Hakemassa huomiset grillattavat tarpeet haetaan tytön kanssa. Hmm.
ongelma on vaan täällä. Täällä jos hajoo mönkiä, niin täällä ei kyllä saa telttaa mihinkään. Ei niinku aikuisten oikeesti. No tässä oli jo. Eka käyvän työpaikka, joo. Ei. Se on kuplahalli. Se on kuplahalli. Mielellään mä kolmossia voisin tästä hakea. I hope that I come in number 3. Vittu! Joo, ei se haittaa. Örkö on todennäköisesti ensimmäinen ihan varmasti. OP on sitten. OP on sitten. Pankkimiehen pitää voittaa, että pääsee edes. Saan edes kolmos paikka. Alkaa loppua uskoa tähän hommaan ihan oikeesti. Nyt heitti tulos. Siis eikö sä päässyt mihinkään? Oliko sä tulossa sit mihinkään meidän kisaan? En mä nähnyt, että se olisi ollut alusta asti meidän ampumakisassa. Tai siis totaalik off-road. Mä selvisin. Sit! Tosta noin vaan hiihoi! Let's go! Mörkö win. OP is second. And I am number 3. Eli I hope että some people like this because that is little bit different content but anyone else don't do yet. I like this. Eli we start here and we drive here and Mörkö win and OP second and next time I think that we drive here or somewhere else but I need to also say we have Finland block is the 10 and no vähän 15 minutes over 10 eli
that's mean that I need to go to work tonight also. Eli real work. Eli I have to say goodbye and good night everyone. We see ya tomorrow again, and tomorrow is only grinding, I think. But well, we see. Possible that we do, because well, tomorrow is the weekend that we can do also tomorrow shooting challenge. That if some people want to join, if you want to join, niin invent, eli invent me in the friend list, because I can much easier, tai you can join the easier in map. Eli take me the friend list and join the game, tai join the shooting challenge. But good night everyone. Bye.